Oikein hyvää päivää, se on tiedetubettaja Petteri Mikkonen täällä morjesta. Tällä kertaa ei tule tiedemaailman uusimmat sarjaa, nimittäin kaikki uutiset on täynnä vain sitä yhtä asiaa, mitä tässä ei voi nimeltä mainita, ettei lähde mainokset. Tällä kertaa otetaan kuitenkin käsittelyyn aihe, mitä multa on pyydetty todella paljon erinäisissä foorumeissa, ja se on se, että onko maapallo mahdollisesti litteä? Mä en ole kyllä ihan täysin vakuuttunut siitä, että onko tässä kyseessä pelkkä vitsi vai onko tämän ympärillä toimivat henkilöt oikeasti tosissaan. Eli lyhykäisyydessään videon tavoitteena on ampua Flat Earth-liikkeen väittämät alas. Toisaalta voidaan tässä käydä myös niin, että kun mä pengon tätä asiaa, niin mä alankin ajattelen toisella tavalla. Joka tapauksessa katsotaan, että millainen sota me tonne kommentteihin saadaan aikaiseksi, koska tää on semmonen aihe, mistä varmasti tulee kommenttia. Ennen kuin mennään itse videoon, niin jos et ole vielä sitä tehnyt, niin tilaa meikäläisen kanava, ja jos oot tilannut sen, niin paina sitä kelloa, että sä saat aina tiedon, kun mä julkaisen uuden videon. Mennään vähän historiaan. Jo 300-luvulla ennen ajanlaskun alkua filosofi Aristoteles totesi, että maapallon on pakko olla pyöreä. Hän tuli tähän päätelmään, kun hän huomasi, että tähtitaivas muuttuu, kun siirrytään päivän tasaajalta pois. Lopulliset todisteet maapallon pyöreydestä saatiin 1500-luvulla, kun tähtitieteilijät sai tämmöisiä kokeellisia havaintoja maapallon pyöreydestä. Nyt me eletään siis 2020-lukua ja edelleen on valtava määrä ihmisiä, jotka on sitä mieltä, että maapallon on pakko olla litteä. Tämän ympärille on siis kehittynyt tämmönen Flat Earth-yhteisö, ja hehän ei usko tietenkään yhtään mihinkään käytännössä, kuumatkat on huijausta ja NASA on heidän suurin vihollinen. Hyvänä esimerkkinä kaikki nämä kuvat, mitä on otettu maapallosta, niin on tämän Flat Earth-liikkeen kannattajien mielestä täysiä huijauksia. Itse asiassa tämä litteän maan teoria on aika vanha. Teorian nykyiset kannattajat pitää suuressa arvossaan kirjaa, joka on julkaistu 1865, ja tämän kirjan nimi on Earth Not Globe. Facebookissa toimii myös aktiivisesti ryhmiä tämän aiheen ympäriltä, ja mä totta kai menin sinne tekemään vähän tutkimusta tästä aiheesta, että saisiko sieltä jotain mielenkiintoista irti, mutta totuuden nimissä niin ei sieltä oikein saanut. Kuuluisa kosmologi Esko Valtaoja vertasi tätä Flat Earth-porukkaa tämmöiseen iloiseen pieneen seuraleikkiin. Nyt mä siteeraankin suoraan Eskoa. Siihen ollaan muka uskovinaan ja sitä puolustetaan. En usko, että sieltä kovin montaa sellaista mielenterveytensä normirajoissa elävää löytää, joka litteään maahan todella uskoo. Tätä mieltä olisi siis kosmologi Esko Valtaoja. Flat Earth-kannattajien mielestä maapallon pyöreys on kaikkien valheiden perusta. Näitä teorioita on muun muassa alkuräjähdysteoria, evoluutioteoria ja se, että ihminen olisi ilmastonmuutoksen takana. Tämä on kaikki pallomallin syytä ja ne ei siis pidä paikkaansa. Tämä Flat Earth-ryhmä on myös Facebookissa selittänyt, että no minkä takia kaikille valehdellaan ja ketkä tämän valehtelun takana on. No mutta ketä sieltä takaa löytyy? Sieltä löytyy rahaeliitti, salaseurat, vapaamuurarit, Bilderberg ja totta kai myös satanistit. Tää jo kerran mainittiin, mutta ehkä arvaatte, että kuka on Flat Earth-liikkeen suurin tällainen arkkivihollinen? No kukapa muukaan kuin NASA. NASA voidaan kuulemma yhdistää monia erilaisia salaseuroja, ja rahaliikenne näiden salaseurojen ja NASAn välille on hyvin pimeätä, ja muutenkin tämä toiminta on sillä tavalla varjoissa, että ei me päästä näkemään sitä. Flat Earthin kannattajat pitääkin tämmöisiä perinteisiä tieteellisiä teorioita vaan uskomuksina, jota meille sitten kouluissa ja yliopistoissa opetetaan totuutena. Esimerkiksi Einsteinin suhteellisuusteoria tai Newtonin kehittämä painovoimalait, niin ne on ihan huuhaata, eikä siis pidä paikkaansa. Syytä on myös mainita, että näiden liikkeiden kannattajien mielestä Hollywood on se paikka, missä tuotetaan tätä sisältöä, minkä sit uskotellaan olevan avaruudesta. Eli kaikki nämä avaruusaluskuvat ja kuumatkailujutut on kuvattu Hollywoodissa. Mutta nyt me lyödään todisteet pöytään silleen, että tämä ei todellakaan pidä paikkaansa. Otetaan alkuun tämmönen venetesti, jonka jokainen teistä voi katsoa. Eli idea on se, että kun menette rannalle ja siitä lähtee vene liikkeelle,
Mitä kauemmaksi se vene teistä kulkee, niin sitä vähemmän te siitä näette. Lopuksi se vene sitten katoo kokonaan sinne horisontin taakse. Yksi hyvä, millä tätä voi myös mitata, on, että veneeseen asennetaan semmonen vaikkapa pitkä tolppa, joka väritetään eri tavalla. Ja kun se vene menee kauemmas siitä havaitsijasta eli teistä, niin tolpasta ne värit pikkuhiljaa poistuu näkyvistä. No mistä tää johtuu? Totta kai maapallon kaareudesta. No sit mennään vähän tähän painovoima-asiaan. Näiden Flat Earth-kannattajien mielestä siis maapallo on tämmönen iso levy. Siinä on vain yksi pieni ongelma, nimittäin painovoima puristaisi sen levyn kasaan tämmöiseen pallon muotoon, mitä se nytkin on. Kattokaa vaikka taivaan tai tutkikaa taivaan kohteita, ne on hyvin usein tällaisia pallomallisia. No kuvitellaan nyt kuitenkin sillain, että tää ei vaikuttaisi ja meillä on mahdollisuus olla tämmönen litteä maapallo. Jos sä asuisit siinä litteen maapallon keskustassa, niin silloin sulla olisi siellä aika normaalit olosuhteet. Mutta mitä sitten käykään, kun lähdetään sinne kohti tämän litteen maan reunoja? Siinä käy sillä tavalla, että painovoima, kun siellä keskellä, niin se vetää suoraan alaspäin, mutta mitä enemmän me mennään reunoille, niin painovoiman kulma vaihtuu, eli teitä ei vedetäkään enää suoraan alaspäin, vaan sinne keskelle sitä laakeeta aluetta. Sama huomio on sitten siinä, että kun sinne reunoille rakennetaan taloja, niin niitä ei voida rakentaa niinku suoraan. Sen takia, että jos ne rakentaa suoraan, niin se painovoima vie sieltä poispäin. Eli pitäisi rakentaa vinoon, että se painovoima kohdistuisi keskelle lattiaa ja vetäisi alaspäin. Ootteko muuten nähnyt tällaisia taloja jossain? Mietitään vielä hetki tätä, että sä kipität tänne litteen maan reunalle. Koko ajan susta tuntuu enemmän ja enemmän siltä, että sä kiipeisit todella jyrkkää mäkeä. Ja lopulta siinä hyvin todennäköisesti kävisi niin, voitte ottaa niin kuin malliksi tämmöisen todella jyrkän vuoren kiipeämisen, niin sä kellahdat siitä taaksepäin ja kierit sinne kohti lähtöpistettä. No seuraavaksi mä kuulen korvissani väitteen, että hei, painovoimaa ei ole olemassa. Eli nämä Flat Earth-tyypit ei usko painovoimaan. Nämä kaverit ajattelee sillä tavalla, että se koko litteen maan alue liikkuisi avaruudessa ylöspäin kiihtyvällä liikkeellä. Kiihtyvyys olisi tämä tuttu luku, jonka ehkä tiedätte, 9,8 metriä sekunnissa. Litteen maan kannattajat antaa myös aika erikoisia selityksiä ja näkemyksiä auringosta. Mehän tiedetään, että aurinko sijaitsee 149 miljoonan kilometrin etäisyydellä maasta, ja sen massakin on hyvin tarkasti saatu selville. Se on 1,989 kertaa 10 potenssiin 30 kiloa. No tämmönen herra kun Eratosthenes mittaili 240 vuotta ennen ajanlaskun alkua auringon säteiden avulla aika tarkasti maapallon ympärysmittaa. No tämän koko homman juju oli se, että Eratosthenes tiesi, että kesäpäivän seisauksen aikaan aurinko paistaa kohti suoraan ylhäältä. No, tää kaveri teki sit sillain, että se pisti sinne asuinpaikkaansa, missä se aurinko tuli kohti suorasti, niin seipään pystyyn. Ja toinen seiväs pistettiin samassa pituussuunnassa olevaan Aleksandriaan ja huomattiin, että siellä tästä seipäästä muodostuu pieni varjo. No näiden mittausten avulla auringon korkeuskulmaksi saatiin 7,2 astetta. Lisäksi, koska tiedettiin näiden kahden kepin välinen etäisyys, niin näiden avulla pystyttiin laskemaan aika tarkasti maapallon ympärysmitta. Suurin piirtein 2% heitto oli. No mutta mitä sitten litteenmaan kannattajat tähän vastaa? No samanlaiset mittaukset pystytään suorittamaan, kun aurinko on vain muutaman 1000 kilometrin etäisyydellä tästä meidän maapallosta, ja aurinko olisi myös aika paljon pienempi, se halkaisi eli semmoinen 52 kilometriä. Tällä tavalla me saadaan samalla lailla ne varjot syntymään kuin tässä oikeassa mallissa. Lisäksi me tiedetään, että auringolla on aika suuri merkitys vuorokauden ja vuoden aikojen vaihtelussa. Nämä litteen maan kannattajat ajatteleekin sillain, että se aurinko kiertää siellä jotain semmoista ympyrää sen tasaisen alueen yläpuolella, ja näin sitten syntyisi erilaiset vuoden ajat ja vuorokauden ajat. Mä huomasin hyvin pian, että kun mä selasin näitä heidän väittämiä, niin jokaisen väittämään, minkä heille esitetään, niin he on kehittänyt tämmöisen omanlaisen fysiikan ratkaisun, joka siis on tietysti täysin väärin.
Ja ongelma näissä heidän niin kuin ratkaisuissa on se, että ne muodostaa tämmöisiä yksittäisiä kokonaisuuksia. Niitä ei voida nitoa niin kuin yhdeksi tämmöiseksi suureksi fysiikan laiksi, eikä nämä erilliset lait heillä tue ollenkaan niitä muita lakeja. Tämä on aika tärkeä lähtökohta koko fysiikassa. Loppu voi tietysti heittää tämän kommentin, että no mikä tahansa voi olla väärin ja kaikkia asioita voidaan perustella eri tavalla. Me voidaan elää simulaatiossa tai mitä tahansa. Kerro tuo kommenteissa, että miltä nämä jutut teistä kuulostaa. Olisi ihan mahtavaa, jos joku Flat Earth aatteen edustaja tulisi kommentoimaan tänne ja iskisi nämä mun väittämät suoraan alas. Me nähdään tietysti taas seuraavaksi uuden erityisen mielenkiintoisen videon parissa. Se on moi!